pleksikenttien hankinta 2010, eli 2 hiekkanurmikenttää kun pilattiin ja vietiin pois ja tilalle tehtiin pleksikentät, on vaikuttanut tenniskenttien kävijämääriin. Paras kenttä, hiekkanurmikenttä, yksi ainoa kappale Tampereen kaupungilla. Maahanmuuton rahoittamisen sijaan esimerkiksi vuotuisella pakolaisten vastaanottorahalla saataisiin kaupungille kunnon tenniskentät, ihan siis lasten urheiluharrastuksia varten. Paljon kannattavampaa politiikkaa tukea oman maan kansalaisten, nuorison, esimerkiksi tennisharrastuksia, ammuntaa, jalkapalloa, kuin tuottaa toiseuksia, jotka sitten saattavat aiheuttaa kiusallisia tai vielä pahempia tilanteita yhteiskunnassamme.